mä en tiedä, onko silläkin sitten semmoinen, että se näkee semmoisen sisäisen joku näyn, tunnetilannetta tai joku näyn, ja se sitten kirjoittaa sen, mitä näkee. Niin se on semmoinen, että se on syntynyt syöpäläiseksi. Yhtäkkiä herra ei huomaa, että se onkin syöpäläinen. Makkaa selällään semmoisella panssariin päällä ja ihmettelee, että miten se pääsi sängystä ylös. Niin. Se on ilmeinen. Jaa. Pauli, mulla on sulle kysymys. Mitä sanoisit siitä, jos mä ottaisin nämä saveen kesäksi lainaa ja palautuisin syksyllä heti koulualla? Koulu ei siihen kaadu.